Fur farming is an important business for rural Finland. The fur industry employs almost 18,000 people in the country, and approximately 90% of the fur farms are located in Ostrobothnia. So it is easy to see fur farming affects the employment rate of many small towns. This is Lasse Joensuu. He is a third-generation fur farmer from Ostrobothnia. For many Finns, fur farming is an unfamiliar job, and it involves many kinds of prejudices. Now we'll find out what a fur farmer's day is like, and what actually happens on a fur farm. Eläimistä huolehditaan, että me huolehditaan, että niillä on joka päivä vesi. Meillä on nippajuottu kiertävä vesi, että se on tärkeää. Sitten ruokinta ja sitten meidän työ on se, että me huolehditaan eläinten hyvinvoinnista. Se on meidän työtä. Me joka päivä kierretään ja hoidetaan eläimiä. Aamulla ensimmäisenä mä tuun ja mä kierrän eläimet läpi, sitten mä päivällä ruokin ne, mä näen siinä. Sitten vielä käyn penikoitana, käyn illalla aika myöhään, käyn kiertämässä, että kaikki on kunnossa. Että monta kertaa päivässä. Eläimet ruokitaan yksilöllisesti, että ruokkiessa varsinkin nähdään se kunto, että jos se tarvii enempi ruokaa, me annetaan enempiä. Jos näyttää, että se tarvii vähän vähempi, me annetaan vähempi. Että mun mielestä on sitä yksilöllisyyttä tulee siinä. Eläinten ruoka tulee keskusrehukeittiöiltä. Meidän tarhalle tulee Kalajoen jäähdyttämältä tulee rehu ja ne huolehtii rehun laadusta. Eläinrehun koostumus on viljaa, kalaa, teurasjätettä ja siinä on sitten huolehdittu vitamiinit ja valakuaiset ja kaikki hyvin testaamalla huolehditaan, että ne on kohdallaan. Tarha alettiin rakentaa, niin tämä kunto on valinnut meille tarhausalue soveltuvan paikan pois pohjavesialueelta. Ja me ollaan joka varjotalon alle laitettu muovi- ja salojapotki, joka suljettuun vesisäiliön johdetaan tuolta tarhanalta tulevaa lannasta ja ulosteesta tuleva neste. Tarhalla kompostointi hoidetaan, että meillä on kompostointiyhtiön kanssa sopimus, me toimitetaan suoraan kompostointilaitokselle. Siitä pellolle saadaan lannotetta, oikein kompostoittuna hyvää lannotetta saadaan uudisraivaukseen myös. Oletko koko kesän töissä? Vaikkapa. Mitä Taiston kanssa sä tekisit töitä? Joo. Autatko sä mua välissä? Voin mä suakin välissä. No niin, on se kiva, että tuli yksi työmies. Varjotalot on sijoitettu sillä lailla, että se pyritään ottaa huomioon, että suoraa etelän aurinko ei pääsisi paistamaan eläimiin. Ei tule liian kuumaa eläimille auringon suhteen. Tarhausalueelta eläimien karkaaminen estetään, että aita on tarhan ympärillä. Ja sitten noissa varjotalojen häkit pidetään kunnossa, että ne ei pääse karkaamaan. Kettuakin on kasvatettu jo kymmeniä vuosia ja yksi vuosi on periaatteessa sukupolvi vaihtuu, että ne on kymmeniä sukupolvia, lähemmäksi jopa 100 sukupolvia saattaa olla pisin. Että ne ei osaisi enää saalistaa, että ne on täysin tarhaeläimiä nämä. Sairaita eläimiä hoitaa, että jos me pystytään hoitamaan, niin eläinlääkäriltä pyydetään, että tarpeenvaihtoehto tulee käymään, tai sitten pyydetään lääkekuuria, pistetään penisilinia piikkinä tai sitten mahdollisesti rehun seassa. Eläinten kirjanpito on hoidettu meidän tarhalla. Meillä on Sampo siitoseläinkirjanpito ja meillä on ihan jokaiselle eläimelle tulee oma ID-numero, jonka perusteella me pystytään nähdä se alusta loppuun eläimen tiedot. Tämä on tämän emon numero. Täällä on emon isä ja niiden vanhemmat. Sitten täällä on hedelmällisyysindeksiä, sitten on laatuindeksiä. Ja näiden tietojen perusteella kerätään näiden pentuin tulevat tiedot niille tulee oma numero ja nämä tiedot seuraa sitten pennuille. Nämä tiedot kerätään täältä eläinkortista tämmöiselle pienemmälle kortille, jolla ne tallennetaan sitten tietokoneelle tästä.
Kyllä meillä on kaikista, jos esimerkiksi joku kuolee tai sairastuu, niin meillä on siihen olemassa kuolleisuus- ja lääkekirjanpito. Onko 6 numeroisena sitten olla? Koitapa katsoa sitä. Tarhalla kevätparitusaikaa ja kevät on lisääntymisaikaa, eli minkit paritetaan, naaras siirretään urokselle ja ketut keinosiemennetään. No, valitaan semmoista, jotka on parhaiten sopeutunut tarhauselämään sen mukaan, miten ne luottaa ihmiseen. Että jos ne on ihmisellä arka tai säikky, niin semmoista ei valita siitokseen. Yritetään järjestää eläimille puhtaat olosuhteet ja hyvät olosuhteet, rauhalliset kasvukauen ja on virikkeitä ja minkin pesissä käytetään kuiviketta. Tarhaajan päivä päättyy iltakierrokseen tarhalla. Käymme tarkistamassa, että täällä on kaikki hyvin, ei ole ulkopuolista häiriötä ja eläimet voi hyvin. Hyvän eläimen tuottaminen on pitkäjänteistä työtä, johon mennään vuosi kerrallaan pienin askelin. Huonoa on nopea tuottaa, mutta hyvähän pääsee hitaasti.